Mun velkaantuminen alkoi kai siitä, kun mä muutin omilleni 18-vuotiaana. En ollut oikein varautunut siihen. Yllättävät menot, esim. Kissan eläinlääkärikulut, saivat nopeasti mun raha-asiat solmuun. Impulsiivinen rahankäyttö pahensi tilannetta ja pian oli sit vuokrat maksamatta ja laskut kasaantui. Mä sain ADHD-diagnoosin vasta viikko sitten. Sen aiempi tunnistaminen olisi voinut säästää paljolta. Varsinkin koronan aikaan mun impulsiivinen rahankäyttö lisääntyi ja jouduin nostamaan paljon opintolainaa. Tein koronan jälkeen useita töitä yhtä aikaa, mutta ei ne silti kattanut mun menoja. Kaiken tämän keskellä mulla oli myös masennusta ja ahdistusta, jotka vaikeuttivat taloudenhallintaa entisestään. Olin ihan loppu. Helpot pikavipit houkuttelivat mut syvemmälle velkakierteeseen. Sitten kaverit käytti tilannetta hyväksi, kun mun luottotiedot oli vielä kunnossa. En pystynyt katkaista sitä, kun en halunnut menettää mun kaveriporukkaa. Lopulta menetin mun luottotiedot. Mua hävetti. Halusin pärjätä yksin, mutta tällään jälkeenpäin ajateltuna en myöskään kehannut tai edes osannut kertoa mun rahaongelmista kellekään. Kai mulla oli lapsuudesta jäänyt se häpeän tunne ja vaikeus puhua rahasta. Äiti sanoi jatkuvasti, ettei rahaa ole, ja se huolehti tiukasti taloudesta. Rahasta ei meillä saanut puhua, eikä etenkään lainata. Kasvoin sellaiseen pärjäämisen kulttuuriin. Omilleen muuton myötä halusin irti niistä lapsuuden kahleista ja käyttää rahaa haluamalleni tavalla. Ehkä just siksi häpeä olikin niin suuri, kun asiat menikin ihan pieleen. Alun innostus ja vapaus muuttui laskulta enemmän ahdistukseksi. Kaikki pysähtyi, kun sain kirjeen käräjäoikeudesta maksamattomien laskujen takia. Silloin tajusin, että mun on pakko kertoa jollekin, en pärjää enää yksin. Olen onnekkaassa asemassa siinä mielessä, että pystyin soittamaan mun isälle. Sen kanssa lähtein soittelemaan eri auttavia tahoja läpi ja palanen kerrallaan sain oikeasti apua mun ongelmiin. Etenkin Ohjaamon eri palvelut auttoi mua tosi paljon. Nyt tajuun, etten ole yksin enkä maailman ainoa näiden ajatusten ja ongelmien kanssa. Rahasta voikin puhua ilman häpeää ja syyllisyyttä. Oikeesti, puhu jollekin luotettavalle aikuiselle tai ammattilaiselle heti, kun raha-asiat mietityttää. Asiat on aina helpompi saada järjestykseen, mitä aikaisemmin ne ottaa puheeksi. Auttavia tahoja on monia. Älä jää yksin.